Moi, täällä on Ninja Susi ja JR. Me painettiin nyt kuvaa vähän jo etukäteen, toi pelailee tossa iPadilla. Kun mun kone meni jo jotenkin. Meidän piti just alkaa kuvaa ekaa jaksoa. Mun kone meni paistaksi. Nyt mä palataan sitä tehdasastuksiin, mutta se on jotain lakaa tossa. Se ei nyt tehnyt mitään puoleen tuntiin varmaan. Niin mulla... Niin, eilenkin. Mä olin keskeyttää. Eilen se olisi vielä korjaantunut. Jullen tämä äiti ja iskä hääti meidät niiltä, niin en voinut enää jatkaa. Piti katkaista virta, kun mun koneessa on niin paska akku. Ja sit jos laturi ottaa irti, niin kone sammuu. Nyt Venäjällä on täällä mun huoneessa, että toi kone tekee jotain, että voidaan oikeesti alkaa kuvaamaan. Sitten tossa oli Master Moonikin, mutta se lähti just treeneihin. Munkin pitäis lähteä kyllä 1,5 tunnin päästä treeneihin, mutta... Joo. Mä voin sitten niiden jälkeen vielä. Sit jos toi kone ei oo vieläkään valmis, niin sit on jännää. Please wait a moment. Aika paska Windows.